No niin, joo, hardcore Minecraftia taas vähän sen tälleen näin. Joo. Pitäisikö me lähteä etsi sikkaa? Meillä on toi satula tossa noin. Tähän tommonen porkkana hässäkkä eka, hei, tiedätkö? Sellainen porkkana onki. Miten helkutissa tehtiin? Onks mulla... Hetkinen. Eihän mulla stringikään. Missä mun onki on? Onks tuo? Joo, mutta kaks stringiä. Mut motsiin tarvittiin. Onks mun keppä enempää? Oh, mulla vissi 13 000. Onko mulla täällä kivasti tollanen on? Ihana juttu tohon. Hetkinen. Joo. Tehdäänkö se näin jotenkin? En mä tiedä, hei kuulkaa. Näin kiva juttu. Sitten mennään. Mennään hakemaan possu jostain. Täällähän niitä taas on miljoona kappaletta täällä jossain. Mihin ei ole liittymämestaan. Tuonne päin kyllä vaan. Hei, mitä hitto on ihana juttu. Ellei mennä tonne. Tänne näin. Sitten meidän pitää hyppää sitä cliffeä sieltä. Tossa on meidän ensimmäinen uhri. Se oli kyllä siellä puun sisällä, ei mennä sinne. Ei hitto, katsokaa. Yo man, Giga go. Let's go. Let's go. Eikö tämä tän kovempaa? Osaako tää hyppää? Ei. Ei osaa hyppää. Hyppede, mennä tonne. Ai tää menee koko ajan tää porkkana vähän tolleen. Joo, joo. Hyppä tästä. No! On liika pieni pudotus. Hei, pysähdy, runkku. Kiitos. Hei, älä mene mihinkään kuule nyt. Mitenkään tota... Ui juma, älä mene tänne. Esine. No, no, no. Tonne päin. Jos mä tota... Mene tonne ylös. Sit pysyt. Pysyt jossain tässä näin. Mä teen tähän tämmösen. Joo, no mitä hittoa tulit siihen sit sekoilla? Jumalauta. Sulle käy tolle, jos et oo kunnolla. Joo, mä teen tähän tämmösen tiputuksen, tiedäkö? Piti olla vissiin... Joku kuus. Kuus blokkii. Pitäis riittää. Ehkä, katsotaan. Tää nyt on ku seitsemän. Onks vielä se ylhäs yksi? Siellä se kattelee. No, mitähän se jatka sen kaivelee? En tiiä. Jotain kaivelen. Tää saa riittää. Nyt meillä kokeilee. Et, ei, takasi. Hei, horo. Tonne päin. Mites me päästä tonne ylös takasi? Älä mene sinne. Hyppää. Tonne. Sinne niin. Mene. Go, yes. Sitten tonne. Sitten tästä alas. Wii! Yes. Näin se menee. Näinhän se menee. Mitäs meitä sit puuttuu? Taken. No toi overpowered puuttuu. Siinä tarvitaan sitä kultaa. Overkill. Tarvitaan joku hullu miekka, missä on kunnon enchantit. Noi on otettu, toi puuttuu toi reili, kun siihen tarvitaan hemmetisti tota... rautaa. Toikin puuttuu, koska ei oo toista pelaajaa täällä. Okei. Elikkä... No Netheris vois ehkä saada tonkin sit vedettyä ton overkill, jossa jonkun miekan tehty, missä on himmeet systeemit. Sieltä saat sitä...
Hetkinen, niin onks mulla noita? Ei mitä mitsiä. Voitais katsoa kuinka mulla on noita. Niin, me käytiin siellä. Kipitetään tonne päin. Tuonne päin, joo. Katto taas joo, tosiaan kuinka mulla oli noita. Blaze powdereita. Eikö noita blaze rodeja? Ja se oli aika helppo tehdä. Tarvin kuin cobblestone, vaan stone ja yhden tommosen rodi. Rodin. Sitten pitää niitä... Ihana juttu, mulla on possu sen. Kiva juttu. Jeha. Jossain nyt on tää tommosia... Laserodeja. Tossa on 3-4 kappaletta. Sitten ottaa tohon yksi. Ja noin. Se on siin. Sitten meidän pitäis... Ei vitsi, olinko mä tehnyt tommosia? Pistetään se tota... Katsotaan nurkka. Hei, hitto, on hyvän näköinen. No ei, se on pistänyt pois toi. Otetaan tehtäkö tommonen himmeä kivi. Tollanen. Pistetään semmosen päälle tuo. Zup! Yes. Miksei toimi? Toimi. Joo. Me tarvitaan varmaan tommosia lasiputeleita. Eikä varmaan pitää käydä hiekkaa hakemassa. Käydäskö hiekka? Tässä on tässä vieressä sinä tähän mihinkään. Moro moro. Yeah. Kuis paljon tuota tarvitaan. No otan nyt jonkun verran. Oi vitsi, tää tulee pimeätä. Mä jännittää. Pitää kyllä pimeä lähteä jossain vaiheessa vähän seikkailemaan. Kun tarvitaan niitä enderaita. Nyt ender menee kerran hakemassa. Tai sen niiden endermanien silmiä. Vai miten mä... No niin, palle. Endermanien palleja sieltä. Vaan semmosia vihreitä. Ei ole sentään limasi. Otetaan vielä muuta. Noin 60. Niillä saadaan vähän lasia tehtyä. Tässä ovi kiinni. Tämäkin ovi kiinni. Vähän nukutaan. Sitten pistetään... Missäs mulla oli tuolla rautaa näköjään? Ups. Pistetään se tolleen. Noin. Nonni. Mistäs on raudat tonne? Mitähän mä raudan voin tästä? Minäpä avaan tosta tommosen yhden selaimen nopeasti. Katsotaan, että... Tsekataas tosta. Brewing. Kuinka noit tehtiin noit tommosia pottuja? Tarvitaan netervortteita ja sitten glowstone dustia, redstonea. No mut siis tarvitaan ihme juttuja noihin juttuihin. Miten semmonen ihan basic tähän? Water bottle. Ja netherwortti. Onks mun netherwortte? Löysinkö mä niitä? Pitäks mun lähteä takaisin netheriin? Ei perkele. Mitäs noita lasipulloita? Ui juma. Maat juttu. Käy saakin ihme vettä.
Niin enää ei stäkkäynyt, erittäin siisti. Erittäin siisti juttu. Mutta hei. Mehän saada tota Redstonella tehty jonkun näköinen kanssa. Katsotaan miten sanoo. Pistetään tonne tollanen. Pistetäänkö tohon toi? Mitä se tekee? Joo, se tekee jotain. Ei, oho. Huitasin vähän mikkiständiä, en tiedä toimiko silleen. Tai se kuuluko hirveesti. Okei. Mitäs tää tekee? Ihanaa, saatiin. Saatiin jotain turhaa. Jes, saatiinko me sinne lisää mitään siistiä? Vautsi. Nähä on pimeänä yötä. Okei, toi me nyt on. Toikin on. Nuo löytyy. Toikin löytyy. Selkeä. Okei, eli toi overkilli on. Nääkin on kaikki. Ai, tätä pystyy rullaa suomalla. Vummu, jummi, jummi, jummi. Okei, ei puutu kuin yksi, kaksi, kolme, neljä. Siinä noin tuota noin. Juu. Meidän pitää alkaa etsiä Endermaneja selkeästi seuraavaksi. Tai sitten mennään kaivelemaan kultaa jostain. Kuinka paljon on sitä kultaa? Kultaa on tosko 22 kappaletta, sillä saadaan kuinka monta. Ai, en ottanut niitä jo. Hyvä. Sitten saadaan pari blokki. Mä nyt katson vielä tosta. Notch Apple. Golden Apple. Eikö niin, niin tuon ingotin mä kokeilin totona ja sieltä tuli toi ihan normaali. Ja blokeilla sit tulee tommonen Enchanted Golden Apple. Joo. Ai vitsi. Tossahan pystyy tekemään banneri. Mitä semmonen banneri tehdään? Katsotaan. Banneri tehdään villalla. Yksi stikki. Jumakaata. No tehdään banneri. En kyllä tiedä miten me tehdään sen, mutta jotain siistiä. Mulla on näitä villoja on tossa. Onks mun puuta? No hyvin vähän. Eikö tossa on tuolla? Tuolla, tuolla ei pysty rakentamaan mitään. Tehdään täällä. One and two. Viedä tonne ylös. Yksi laatikko. Mistä on viedä nää? Ei, tota mä en ole laittaa pois kiinni. Noin. Jes. Hitto, meidän kyllä pitää käydä siellä Netherissä. Koska tarvitaan noita vortteja. Vortteja. Jos me halutaan Potion of Healingia tähän. Tai Fire Resistance. Kun siitä tota water vesipulosta ja tommoset vuorot, niin sieltä saa tommonen Aquard Potion. Semmosta potionia tarvitaan vissiin. Kaiken näköisiin noihin juttuihin. Yksi semmonen Aquard Potion ja Glisterin Melon, niin siitä saadaan Potion of Healingi. Magma Cream ja semmonen potion, niin saadaan Fire Resistanssi. Regeneraatio saadaan Gasterista, mitä mulla on muutama vissiinkin. Joo, mulla on kaksi niitä, niin... Magma Creamikin löytyy kaksi kappaletta, siinä saadaan pari noita Fireressiä. Strenaa saadaan Blaze Powderista. Tossa on Blaze Rode, siitä saadaan Powderia. Potion Swiftness. Sokeria, tommonen potioni. Night Visioni on Golden Guard. Mitä tommonen tähän? Golden Carrot. Okei, aika helppo. Mitäs tää tekee? Käytetään sitten mihinkään muuhun kuin tohon.
Oho. Yksi kultainen kärrötti restoraa kuuselaa. Eiku tommosta nälkäpalkki. Cool. Eikö se ole mitenkään hirveän kallis? Tarvitaan vähän kultanugettia tämmöstä. Okei. Okay. Hups. Noin. Yes. Hitsi, kun tota rautaa kultaa nyt tarvitsis vähän lisää. Ja sit tarvitsis nyt endermaneja oikeesti ihan helkutisti. Onks mun nuoli? On mun kolme. On mun totta naama. Hehehehe. Ei enää ampunut naamaa. Joo, nuoliakin pitäisi saada kyllä lisää ennen kuin lähdetään mihinkään hendiltä mihinkään. Koska jousi pyssy siellä on aika kova juttu. Sharpness ykkönen. En mä sen muuksi haluaisin. Onks mun timantti? Johan mun 9. Tehdään toinen miakka. Noin. Toto, tommonen. Sitten pistetään miakka tänne näin. Sharpness kakkonen. Hups, näälle sinne. Pitäisikö tehdä vähän lisää noita puukkeeseen? Tehdään vähän lisää, jos mä osaan. Jos mulla on matskuu. Mites ne tehtiin? Mä en muista banneri pitää. Mites banneri eka? Kuus. Keppi. Keppi ja zoom. Siinä on valkoinen banneri. Tössäyttäisin tänne. Vaikka toho. Se on siihen. Oh, vaan onpa se hienot efektit. Ei perskele. Wow. No nyt on banneri, kuulkaa. Hei, mutta mä haluan tehdä tommosen... Eiku en pystykään, kun mulla ei oo niitä netherrunkeja. Joo. Eikö mä muka löytänyt niitä? No en. Ei väkisi. Onkaan multa. Ei täällä ole hirveästi. On mulla yksi leather. Yksi ei kyllä riitä. Oliks mulla tää lehmi jossain? Onks mulla tää toista lehmää jossain? Eiks mun pitäis tuolla noin? Nurkassa nimittämässä. Noniin. Oh, on ihan tuollakin yksi. No joo. No joo. Jää semmosia. Käytäis näin tästä. Ehkä vähän vai... Varvelisit, että huitot tuolla miakalla nyt pois. Kun joku eläin eteen ja kuolee siihen, niin... Pot, pot, pot. Pois eestä. Pois eestä. Pitäisikö noita lintuja vähän lahtaa? Linnen meni ja ne siellä meni. Joo. Ei kai siinä mitään. Voit sitten tätä tähän näin. Saatiin taas kaksi achievementia tuossa noin. When Big Fly ja sitten on joku, mikä ihme olikaan. Local Brewery.
Yeah. Rupee olemaan semmonen meininki, että ei kun noi pahimmat enää jäljellä. Joo, pitää noita puukkeisseja vähän tän lisää. Käydä kaivaa vähän rautaa, kultaa siis. Sit tota lahtaa vähän endermaneja ja tollasta. Se voi olla se, kun lähdetään niin endermaneja hakkaamaan, niin ne voi pistää turpaa aika pahasti. Mutta en tiiä. Ehkä ei pistä. Ehkä pistää. Mennään pois. Noin. Ovi kii. Sit tota... pistäis noi tonne. Noin. Carrotit sinne. Vois noit porkkanoit, kun vähän pistää lisää tonne kasvamaan. Kultaisia omenoita. Pitää tehdä kanssa sitten, kun lähdetään sekoilemaan. Lapisi tonne. Jep. Ei kai siinä mitään. Tsekkaillaan seuraavalla kerralla taas meininkejä. Katsotaan, mennäänkö etsimään endermaneja vai ei. Mitä mennään tekemään? Jes. Jes, jes, joo. Esi, katsotaan silloin ja ihmetellään siellä lisää tolleen. Alright, nähdään siellä päätään lennään. Moro, moro.